Näin kaikki valmiina ja heti suuri hatunnosto Bluesin pelipaidolle. Nyt tällä kaudella on jo sellaiset numerot, kun numeroiden pitääkin olla. Hieman on menty parempaan suuntaan myös Kalpan joukkueessa, mutta edelleen liigan pienimpiä numeroita Kalpa selässään käyttää. Ensimmäinen aloitus tässä ottelussa. Kiekko joi mitä sählää siinä. Blues-pelaat keskenään. Pelikansista tullut Jalvanti kyllä aika riskillä syöttää ja sitten on tulla jo ensimmäinen paikka Kalpalle. Jalvanti ottaa kiekon, rauhallisesti katselee. Syöttökin tulee Salliselle perille, häntä taklaa Kuparinen rajusti. Hyvä ottelun alku heti. Tässä on sellainen oikeanlainen intensiteetti päällä. Kun ainoastaan puoli minuuttia reilut on pelattu, niin hyvältä näyttää tämä ottelun alku. Toivottavasti tällainen syke, joka tähän ensimmäiseen puoleen minuuttiin on saatu, se kestäisi läpi ottelun, kuten Lauri Marjamäen kanssa tuossa keskustelussa kävi. Pyörähdykset esittelee siinä Mika Koivisto, odottelee, että oma joukkue ja samalla siinä vaihtaa myös Blues ja sitten lähdetään polkemaan oikein vauhdikkaasti eteenpäin. Adam Mazur pyörii, toinen piruettu perään ja sitten tästä lähtee jo kolmas. Nyt mies saa jo kiekon sitten toiseen laitaan uudestaan. Mazur katsoo. Siellä on nyt Lehkonen oikeassa laidassa ja Lehkoselle pelataan nyt kiekkoa. Ensimmäisenä on kuitenkin kiekossa kiinni Tomi Sallinen. Ja Sallinen runnoo kiekkoa pois alueelta, mutta ei saa sitä Huhtalalle. Ja sitten tulee Lehkosen laukaus, on ensimmäinen hänen laukauksensa tänään näin. Tosiaan 17-vuotias nuorukainen, joka kantaa kultakypärää. Vahva on ollut kauden alkuun. Major hetki sitten pelattiin tuolla Kalpan päässä. Nyt on ensimmäistä painetta sitten Blues-päädyssä. Kohta on menty 4 minuuttia yhtä soittoa ja joko nyt tulee vihellystä. Valtteri Virkkunen oli pelaaja, joka kävi taklaamassa. Näin tulee Major, on kovin yksinäinen. Mies menee läpi, mutta kiekko jää. Se pysyy kuitenkin Kalpalla, kun Pärinen kääntää Levokarille. Erittäin vauhdikas ottelu. Ei pelkästään se, ettei ole katkoja, vaan tässä on menty päästä toiseen. Ihan parasta tähän mennessä, mitä itse olen tällä kaudella nähnyt. Sallinen hieman rauhoittaa syöttö, ei kuitenkaan tavoita Miettistä. Siinä keskellä Lehkonen odottaa jo, jotta syötön saisi. Syöttö menee kuitenkin toiseen kulmaan saakka ja sitten tullaan vähän selkään. Lehkonen, siinä on Huhtala, siinä on myös Kuukka kipussa ja sitten lähtee laukaus ja saman tien on Espoon vasta isku. Halonen siellä yksinäisenä Kalpapuolustajana ja nyt on paikkaa. Camilo Miettinen ajaa loukulle ja espoolaisyleisö nousee seisomaan. Ei tule maalia, ei tule myöskään rangaistusta. Mutta Bluesilla edelleen. Siinä on loistava Camilo Miettisen paikka siinä maalin edessä. Loistava on myös Laurilan syöttö, mutta Mikko Koskinen Kalpan maalissa pitää edelleen maalinsa puhtaana. 12,5 minuuttia avauserää pelaamatta. Kiekkokin taitaa hukkua ja Tuomari laittaa jo hetkeksi pillin suuhun, mutta nyt se kiekko löytyy. Se on Levokarilla, joka jättää sen tuonne oman maalinsa taakse ja painuu itse vaihtoon. Ja sieltä lähtee kiekkoa hakemaan Marko Kauppinen. Kauppinen pistää kiekkoa eteenpäin, näin sieltä tulee Sakari Salminen. Laukaisun paikkaa ei kumpikaan joukkue oikein tahdo nyt saada. Muuten hyökkäykset aaltoilevat puolelta toiselle ja sitten lähtee Miettinen, saa Sallisen apuun. Miettinen pysäyttää, odottaa siinä Jalvanti ja Jalvanti ei tuota kiekkoa saa. Huhtala kuitenkin ensimmäisenä kulmakiekko, Lehkonen ahdistaa häntä. Ja kovaa taistelua taas lähtee yleisö mukavasti taputtamaan mukaan tähän rähinään ja erinomaista rähinää tässä on ollut 9 minuuttia enää ensimmäistä erää jäljellä. Numerot ovat 0-0. Loistavaa peliä tässä on nähty ja nyt on paikka ensimmäinen todellinen paikka. Se tulee Sakari Salmiselle ja tämän tilanteen maaliin. Koskinen kestää ja numerot säilyvät ja missä on kiekko nyt. Bluesen sieltä kaivaa ja sitten Miettinen jalat alta, nimenomaan Camilo Miettiseltä jalat alta. Aivan tuossa Blues-kannattajien silmien alla tuo kaatuminen tapahtuu, mutta tuomarit Favorin, Keränen eivät vielä rangaistuksia ole antaneet. Vauhti on niin kova, ettei tässä rangaistuksia ehdi antaa. Kohta on ensimmäinen erä jo pelattu, 6 minuuttia. Ensimmäistä erää on jäljellä. Levokari ja siellä vähän kuolleessa kulmassa taklataan tällä hetkellä, mutta selostamusta ei oikein näy. Jokerit Saipa nyt 1-1, eli Saipa Helsingissäkin aloittaa väkevästi. Ja tämän lisäksi myös jossakin muualla on tehty lisämaaleja. OPK Pelikans 1-1. Tasaista on. Nyt mennään tasaista kierrosta, ainakin näin ensimmäisen erän osalta. Alpo halusi aloituksen pois omalta alueeltaan. Näin ei kuitenkaan käynyt ja nytkään sitä ei tahdota millään saada
vahvasti Blues painaa. Kuparinen rauhoittaa, pelaa tilanteen erittäin hyvin. Ei lähde hötkylymään eteenpäin. Näin Kuparinen sitten kiekko eteenpäin tarjoilee. Ja sitten Saipa on Helsingissä siirtynyt 2-1 vierasjohtoon Jokereita vastaan. Ja Salminen kiertyy siihen maalin eteen ja sitten mennään. Tästä tulee muuten ensimmäinen rangaistus. Se tulee Bluesille, kun Artturi Lehkonen lentää sinne Blues maaliin. Ja sitten Blues rangaistus. Järvinenkö sinne lähtee? Kyllä. Näin aivan tähän ensimmäisen erän loppuun. Lähtee sitten Kalpan ylivoima liikkeelle. Ja Kalpa vie väkisin tuon aloituksen. Kauppinen Kuparinen odottaa siellä maalin kulmalla, mutta Blues onnistuu tämän ensimmäisen vaarallisen paikan selvittämään. Koivisto pyörii tuolla syvällä Bluesin alueella, tulee sitten pois. Jalvanti vähän siinä Blues-pelaajista kyttää, mitä se mies siellä oikein tekee. Sitten tulee Kuparinen oikea laitaa pitkin poikkikentän Kauppiselle. Sitten Salminen, Lehkonen, mies ykkösketju ja kultakypärä päähän. 17-vuotias nuorukainen, joka hakee, katselee siinä. Pistääkö suoraan ylänurkkaan vai vieläkö syöttelee, ja nyt Lehkonen sinne maalin taakse. Näin tämä pyörii maalin eteen, siinä on avausosuma tähän otteluun, se on ylivoimamaali. Ja Kuparinen, Lehkonen, Salminen, kaikki kolme ovat mukana tämän maalin värkkäilyssä ja näin Lehkoselle 5. ottelu ja 7. tehopiste. Kuparinen on maalin tekijä ja se on ylivoimamaali. Siinä on kaikki kolme. Lehkonen, Salminen ja Kuparinen tekee. On tämä kyllä kieltämättä aika kova juttu, että vielä muutama sekunti joudutaan odottamaan. Siellä ovat tuomarit, jotka ovat Timo Favorin, Vesa Keränen, linjatuomarit Iika Kiilunen, Daniel Österholm valmiina. Kuten ovat myös pelaajat. Muutama sekunti vielä taukoa jäljellä ja näin kiekko putoaa jäähän Barona Areenalla. Blues 0, Kalpa 1. Toinen erä lähtenyt käyntiin. Erittäin vauhdikas ensimmäinen erä. Siinä ei pahemmin pelikatkoja kyllä ollut. Taisi ensimmäinen erä kestää kaikkinensa noin puoli tuntia. Toivottavasti myös toisesta erästä tulee yhtä viihdyttävää kiekkoa. Jalvantilla kiekko sitten poikki kentän haetaan. Camilo miettii sitä tuosta keskeltä. Hänelle saakka kiekko ei tule. Kalpa purkaa sen keskialueella Hakamtyyn ja häneltä kiekko tulkataan pois keskialueella. Masur. Sitten Mikko Kukkonen lyödään väkevästi laitaan. Taklaajana siellä on Henri Laurila. Erittäin vahva on ollut kyllä Kalpalla tämä toisen erän alku. Kalpa on tätä hallinnut ja jälleen on tuskaiset paikat Blues-puolustuksella. Kotiyleisö huokailee ja sitten tulee Onnenkantamon, jolla haetaan pöystiä. Sieltä kärjestä Pöysti ei kiekkoa saa. Vasemmassa laidassa löytyy Salminen siihen Lehkoselle viereen vähän. Menee liian eteen, Lehkonen ei suoraan pääse kiekon kanssa kohti maalia. Taistelee kuitenkin ja näin hänet naulataan sinne laitaan. Blues ei pääse rakentamaan omaa hyökkäystä. Ei sitten millään. Joko tästä sitten tulee jotakin, kun Sallinen kuskaa, mutta joutuu kuskaamaan itse. Miettinen sitten Salminen, missä ovat muut Blues-pelaajat. Siellä vaihdot ovat käynnissä ja näin Blues-pelaajia ei hyökkäyksessä mukana ole. Sitten Hakan päälle tulee Tikkinen lyö tuonne kulmaan. Miettinen on ensimmäisenä tuomarilla käsi pystyssä ja nyt tulee Kalpan rangaistus. Tuvasti Bluesille päästä pois kontrollissa omalta alueeltaan, kun kaksi miestä tulee jälleen kimppuun. Kyllä on kuluttava Kalpan pelitapa tämä hirmukarvaus ja hirmuluistelu. Tempo, mikä joukkueella on. Edelleen jatketaan kohtalaisen hyvää kiekkoa. Ennen kaikkea tässä on vauhtia. Taklauksia ei juuri ehdi tulla, mutta kiekko liikkuu, miehet liikkuvat.
Levokari odottaa viivalla, josko sinne tulisi laukaisupaikkaa. Nyt Blues pääsee hetkellisesti, mutta ei pääse ylöspäin. Ei sitten millään. Ramstedt antaa vierelle. Kuusela tulee. Pienet harhautukset, lähtee haastamaan Levokaria. Käännähtelee. Levokari ei käänny ihan yhtä nopeasti kuin Kuusela, mutta suojaa hyvin. Ramstedt katsoo, missä on apuvoimia. Sieltä nousee vasemmalta puolelta Henri Laurila. Hänelle kiekko ei tule, vaan sen ottaa Kalpa. Lehkonen ja sitten Robert Alaja on avannut Porissa. Ja ne johtaa nyt ottelua 2-1. Miro Aaltonen maalintekijä. Maalintekijä 15. Miro Aaltonen. Syöttäjä 16. Juuso Ikonen. Aika 33-58. STFK nyt 1-1, kun kuuntelin täällä Bluesin syöttäjä Juuso Ikoselle. Toinen piste tänään, eli hän saa syöttöpisteen ja sitten pidetään pientä kokousta. Siinä punaviivan tuntumassa. Taitaa muuten olla Dixonin ensimmäinen osuma. Ja nyt tulee sitten rangaistuksia. Muhtala saako sitten 2+2? Tuomio tulee siitä. Ai. Suoraan päin pläsiä saa Artturi Lehkonen ja 2+2 on meni yli maalin Kalpalla. Sitten Miettinen hakee vauhtia oman maalinsa takaa maltillisesti. Blues-pelaajat odottelevat keskialueella. Kukaan ei karvaa. Nieminen on se ylipelaaja. Nyt ylittää sentään Kalpa siniviivan, mutta peruttelee takaisin. 4 Kalpa-pelaajaa hakee vauhtia. Ainoastaan siellä Koivisto on se pelaaja, joka kyttäilee tuolla vähän ylempänä. Niin hän teki myös edellisen kerran, kun Kalpa pelasi ylivoimaa, ja nyt on paikka, ei tule kuitenkaan laukausta, koska haltuunotto on vähän vaikea. Koivisto kääntää nurkkaan, nyt pyörii Kalpa ylivoima, sitä on 2:13 vielä jäljellä. Salminen, jolla ottelussa on ollut muutamiakin maalintekopaikkaa. Lehkonen on taas pelikunnossa siellä. Salminen syöttää, sitten lähtee laukaus, osuu kuitenkin Ramstedtin jalkaan, ja sitten Blues purkaa, no ei pura vielä, ja nyt tulee paikka. Ei tule laukausta vielä, tulee syöttö ja vaikea syöttö. Salminen ei pääse suoraan laukaisemaan. Tämäkin on vaikea syöttö. Nyt tulee Bluesin 2-1 tilanne. Ramstedt tulee. Ja siinä on Nieminen vieressä. Ramstedt kokeilee itse. Koskinen torjuu. Vielä rangaistusta Bluesilla jäljellä. Ja ihan hirveän ahdinkoon ei ole Blues joutunut. Lehkonen jättää vierelle. Kauppinen tekee pienet pyrähdykset. Lehkonen ajaa nyt oikealta laidalta sisään. Ja nyt on tuollaista vähän sählinkiä. Lopulta Koivisto ottaa kiekon ja sitten lähtee laukaus. Riksman torjuu ja yleisö huutaa. Tässä ottelussa ei pahemmin tuollaisia torikokouksia ole kyllä ehtinyt tulla. Hyvä näin. 2:09 toista erää pelaamatta ja rangaistusta vielä 24 sekuntia. Blues johtaa 2-1 toisessa erässä 2 nopeata maalia. Ensin Ikonen ja sitten Aaltonen perään, jossa Ikonen syöttää. Vielä se 20 sekuntia. Salminen, nimenomaan siis Kalpa ylivoimaa. Salminen, Lehkonen. Pieni, hyvä syöttö siihen keskelle, johon yrittää Kauppinen. Laukaus on vähän kevyt, sitten Salminen. Ja Salminen syöttö vähän kestää tuo laukaus. Ei lähde Kupariselta niin kuin pitäisi heti lähteä saman tien. Juuri sen verran, että Riksman sitten kerkee kiekon eteen ja nyt ajetaan sinne sisälle. Samanaikaisesti Huutala on tullut jo jälleen. Joukkueet tasalukuiset, kun 1:34 erä on pelaamatta. Jälleen laukaus, se menee jonnekin aivan plekseihin, ei sinne päinkään, mihin pitää osua, jos maalia meinaa haluta tässä. Ja Salminen jättää Koivistolle. Lukkokärpät 0-2, se siitä täällä tapahtuu, antaa muiden pelata muualla, tulokset vilahtavat ruudussa, se on hyvä. Ja ihmetellään niitä sitten, jos aikaa riittää. Täällä meno on sellaista, että ei pahemmin huilata. Ja kierros on siis käynnissä. Joka paikkakunnalla ratkaisut tapahtuneen sitten kolmannessa erässä. Täällä lähdetään kolmanteen erään niin, että rangaistujen aitiot ovat tyhjillään. Ja näin kiekko jäähän kolmas ja ratkaiseva erä on pyörähtänyt Espoon Barona Areenalla tiistai-illassa käyntiin. Ja
Tämähän alkaa lähes farssin muodossa tämä kolmas erä, kun siellä istahtaa Blues-pelaajista Tomi Sallinen kiekon päälle. Ja otetaanko sitten ihan uusi aloitus samasta paikasta. Ja kun 2 ensimmäistä erää on menty kyllä vauhdilla malusta loppuun, niin kolmas erä alkaa sitten vähän rauhallisemmin. 9 sekuntia pelattu ja siitäkin 8 sekuntia yksi pelaaja istuu kiekon päällä. No niin, uusi yritys ja näin saadaan kiekko liikkeelle ja Marko Kauppinen Kalpa on se, joka ensimmäisenä tuikkaa sitä kohti Riksmanin maalia. Paikalla kuitenkin Henri Laurila, Blues-pelaaja, joka pelaa sitten eteenpäin. Sallinen, häneltä otetaan kiekko pois vähän. Sallinen siinä koukkailee, rangaistusta tilanteesta ei tule. Ja katsotaan, pystyykö sitten Kalpa pitämään edelleen tuota kovaa tempoa yllään ja ennen kaikkea kova karvaus. Se oli myrkkyä Bluesille. Sen jälkeen Kalpa otti 3-2 minuuttista ja menetti loistavan otteensa, mikä sillä toisessa erässä tähän otteluun oli. Vielä 1-0 johto-asemassa. Näin kaikki muuttuu. Huhtala yrittää siitä keskeltä ja miestä menee nurin. Miettinen pyörii jäällä kuin väkkärää. Toinen polvi jäässä. Mutta se osuu siinä keskialueella Matti Järviseen, joten pitkää siitä ei tule. Molemmat joukkueet vaihtavat. Kiekko on Kalpan maalin takana. Marko Kauppinen lähettää sen eteenpäin. Tämän pystysyötön katkoo Blues-pelaajat. Tikkinen, Niklas Tikkinen ja Hakanpää. Sitten toisena Blues-pakkina sinne maalin eteen tulee Sallinen, missä on kiekko. Kiekko tulee lopulta sitten Mikko Kukkoselle. Kukkonen hänkin vähän riskillä tuosta keskeltä. Lehkonen ei saa kiekkoa ja sitten on Huhtala paikkaa. Rannelaukaus. Koskinen vähän heikosti torjuu sitten korkea maila. Onko se Huhtalan korkea maila? Tulla pois, on aivan puhduksissa. Edelleen Kalpa pitää kiekkoa kuitenkin tuolla Bluesin alueella. Pitkä vaihtoa on Ossi Saarinenkin siellä viettänyt painuu. Hän vaihtoo ja siinä on paikka, mutta maila otetaan tiukasti maalin edessä kiinni. Siinä hatunnostoa Blues-pelaajista Mikko Kuukalle erittäin hyvin. Mailansa pidetään irti kiekosta. No niin, ne olivat hidastuskuvia. Nyt ollaan jälleen elävässä kuvassa. Mainos katko vietetty, Blues johtaa 2-1. Seuraatte vauhdikasta kiekkokamppailua Espoon Barona Areenalta tähän tiistai-iltaan. Blues 2, Kalpa 1, kolmas erä jäljellä 3.29 ja näin kiekko jälleen jäässä. Muualla taidetaan tällä hetkellä vielä viettää erätaukoa ja nyt on muuten yksi Kalpa-pelaaja jään pinnassa. Se on Matti Kuparinen, nousee kyllä ylös, mutta vaikea on ja siinä on! Onko sitten ottelun ratkaisu tässä? Se on Huhtala, joka tällää ja se on 3-1. Kamio Miettinen antaa kiekon mennä ja sinne ylä. Sitten se paras vaihe, se sössittiin omien rangaistuksien kautta. Ja silloin Blues iski 2 maalia ja tämän perään Huhtala 2+2. Sitäkään Kalpa ei pystynyt hyödyntämään ja sitä kautta tulla mukaan peliin. Kuparinen näyttää olevan kentällä, on siis peli kunnossa, ei siinä mitään. Levokari tulee, syöttää keskelle Kuparinen, häneltä viedään kiekkoon Sallinen ja kiekko katsomon puolelle. Toista pisteeseen, jota on 12 pistettä Saipalle, joka on kärkipaikalla, mutta Saipahan ainakin hetki sitten vielä Helsingin Jokereita vastaan johti, joten saa nähdä mikä on tilanne. Jäi sitten sählää Westiin. Ja paikka tulee Halosella, mutta hänkään ei siitä mitään aikaiseksi saa ja nyt on Westiin taistelemassa sitten Matti Kuparisen kanssa, eli nyt niin sanotusti luisteltiin ihan tosissaan vähän niin kuin Leo Linkkovesi aikana ja Sallinen taklaa, mutta Lehkonen tulee kiekko kanssa, harhautus oikea vasen ja sitten ylärukkalaukaus, jonka Riksman torjuu kilpi kädellään. Ja Sallinen lähtee sitten vasta iskuina. Huhtala on toisessa laidassa. Katkoon pystyy kuitenkin Koivisto uppii kiekkoa eteenpäin ja sitten Konnan taklaus. Koivisto nurin ja se on Kuukka, joka jälleen taklaa. Tämä on Kuukalta nyt toinen tai jopa kolmaskin kunnonnella. Ehkä se on 8. No 8 minuuttia ja vähän sekunteja päälle. Ja nyt se on se paikka Kalpa sitten tulla mukaan, siitä tulee Kauppisen lahkaus. Riksman torjuu ja pistää nopeasti kiekon takaisin peliin. Ja sitten Porissa Ässät 1, IFK 2. Granlund Markus maalin tekijä.
Täällä eletään nyt ottelun ratkaisuhetkiä, jos ei tästä Kalpa onnistu nyt kavennusta. Siinä se paikka tulee, mutta mihin menee kiekko? Se menee tuonne oman pään suuntaan. Laukaus ohi maalin, rangaistusta 1.25 Hakanpäällä jäljellä. Kalpa pyörittää, mutta pyörittää keskialueella. Kuparinen odottaa yksinään viivalla ja sitten Kupariselle syöttöyritys on Fiesko. Sallinen ottaa sen ja ei mitään kiirettä Sallisella liruttaa Kiekoskinen, jolla 12 torjuntaa tässä ottelussa. Riksmanilla 14 tähän mennessä, siis 2 erän jälkeen kolmannessa. Tietysti lisää tullut Mansuraa, laukoo kuitenkin ohi. Lähes avopaikasta aivan 4 sekunteilla. Hakanpää hyppää jälleen laatikkoon ja näin se koulutus tulee. Hakanpää on jäällä ja nyt mennään 5 viittavasta Mansuraa. Ja nyt tulee hyvä näköinen laukaus. Riksman torjuu tämän, pysyttelee siellä maissa. Katselee sieltä miesten jalkojen välistä, mikä tässä on tilanne. Ja nyt sen ottaa Blues, sen ottaa Jalvanti siihen vierelle. Hakanpää. Jokerit saipa nyt 3-3 ja Vilppula toinen maali tänään, jos ei nyt ihan väärin ole tilannetta katsonut. Lehkonen, Kuukka ja nyt tulee Salmisen paikka, eikä mies tee vieläkään. Salmisella paikkoja on ollut enemmän kuin muilla yhteensä ja nyt tulee sitten vähän, tässä on ollut vauhtia ja vaarallisia tilanteita. Maaleja on nähty 4 ja ennen kaikkea Pelikanssin maalin tekijä. Vanha ja vanha, kokenut. Ei saanut Hentunen aloitusta sinne minne halusi, vaan tuosta Kalpan siniviivan tuntumasta aloitus suoritetaan ja se on jo suoritettu. Kauppinen pistää siihen vierelle Koivistolle, Koivisto pelaa eteenpäin. Koivisto, häntä kiusaa siellä kovasti nyt Tommi Huhtala. Huhtala, joka iski 3-1 osuman Bluesille. Ja sitten on Kalpan vuoro, yrittää Lehkonen riistää sen vielä Kalpalle, vaikka hieman korkealla mailalla Laurila. Ja sinne helähtää, se on Koivisto, joka ampuu ja kyllä se taitaa olla niin, että Lehkonen on taas tässä maalin syöttäjä. Mailan tuppeakin korvaan. Katsotaan nyt mikä tässä tuomio on näistä maalin syöttäjistä. Vastaan siirtynyt johtoon. Katsotaan vielä mitä Koiviston tilastot sanovat. Koiviston toinen maali tällä kaudella ja Kalpa hakee tasoitusta nyt kun 3.24 on kolmatta erää jäljellä. Blues johtaa kuitenkin edelleen 3-2 ja nyt Blues painaa kiekkoa sinne Kalpan kenttäalueelle. Kauppinen siihen viereen maalintekijä Mika Koivisto pelaa eteenpäin. Laurila ja sitten jälleen on Lehkonen Nenulla. Kyllä hänen pelitapansa on sellainen, että koko ajan sattuu ja tapahtuu. Ja tässä kun tulee ratkaisu, Rinkinen tulee ainakin jäähy, ellei peräti rankkaria. Tästä katsotaan nyt näin pelaajilla vähän sanottavaa. 4330 katsojaa tänään Barona Areenalla seuraamassa ottelua, jossa juuri tällä hetkellä näyttää siltä, että Blues on tässä voiton viemässä. Numerot taululla ovat 4-2. Ja tässä selostamassa on Palaneen Kärryä. Kyllä vain. Naapuripöydän kynttilät on sammutettu. Ovatko sitten Kuopion kannattajia? En tiedä. Peli jatkuu. Sallinen oikeaan laitaan. Siellä on tilaa. Nieminen on keskellä, kun siellä Eetu Pöysti pyörähtelee ympäri. Niemiselle syöttö. Se valuu sitten Mansurille. Viimeiset 2 minuuttia on kolmatta erää pelaamatta. Ne ovat jo kovasti käynnissä tässä ja Lehkonen taklataan irti kiekosta tuonne kultakypärään. Ramstedt ottaa sen, Tikkinen antaa makan päälle. Sitten Ramstedt häntä lyö sormille. Sakari Salmin, Kuparinen, Miettinen, Kolehmainen ja Kauppinen siinä Kalpa-pelaajat ja kyllähän siellä pitää vieläkin yksi olla. Se on Kuparinen nimittäin. Kalpa maali on tyhjänä, mutta Lehkosen syöttö on liian vaikea Kauppiselle. Näin, vaikka aloitus oli lupaavasti Kalpa kannalta tuolla Blues-alueella, niin joudutaan hakemaan uudestaan vauhtia. Sallinen pyrkii pelaamaan eteenpäin, kovaa taistelua Lehkonen. Ja tässä kun sitten Kuusella paikkaa ei ole, vaan Miettinen ehtii kiekkoon ensimmäiseksi. Kolehmainen sitten Salminen Miettiselle, Miettinen veivaa.
Kiekkoa pitää nyt saada omille ja siellä ovat mailat pystyssä jo valmiina vaikka ketä keltapaidoista, mutta Sallinen pyyheltää Lehkosen kanssa toiseen päähän. Lehkonen nappaa kiekon, komea riisto ja kyllä Lehkonen tekee valtavasti tuollaista armotonta työtä.